Milwaukeelta tuli tähän kevääseen uudet pensasleikkurimalli. Meillä on tässä uudessa mallissa niin on taittuvalla takakahvalla. Saa 5 eri asentoon säädetty kulman, erittäin tasapainossa, lähes vaaterissa oleva. Eli silloin kun lähdetään tuonne pensasta leikkaamaan, niin se on erittäin mukava ja ergonominen käteen. Sekä varsinkin sit, kun tuo takakahva saadaan säädettyä, niin sinne saa sit aina oikein kulman, kun sitä lähtee pensasta leikkaamaan. Niin tällä menee noin 25 millinenkin oksa poikki, että on varsin tehokas laite kyseessä. Uudessa mallissa on myös sitten teräsuoja edessä sekä myös sitten täällä terän alkupäässä. Eli jos terä vaikka pääsee tuohon reiteen osumaan, niin silloin se estää, että se ei leikkaa sitten. Ja tällä meidän uudella 8 ampeerin akulla jatkuva työteho on noin reilu tunti. Voidaan sanoa, että kahdella akulla niin melkein sen päivän työ pystyy tekemään pensasleikkurilla. Kivihiivykoneella kaikki onnistuu.